Ja hyvä. Päivä. Look everywhere! Tää on tää kun näin. The door handle is missing. Ah, it's... Look everywhere! Hetkone, mitä? Find him! Ah. Look everywhere! I won't be able to open it from this side. Search everywhere! Ah, mulla on ase. Ei susta tulemaan tänne ton takia. Miksi tää tyyppi on kännissä? En mä ees tiennyt, et mulla on ase. Älkää tulko tänne. Jos mä tappaan ne täällä. Jos en, niin mä olen niin pahasti pulas. Mä en vaan pysty jatkaa enää just näin. Enköhän mä pysty sen tästä hankkaa. Nigge. No ainakin mulla on se. Joku ne meni pois vai onks me täällä vielä? Sitten me lähtiin pois. Sitten on taas vähän aikaa kun mä olen läsnä. He's over there! Ei ole! Look everywhere! Find him! Tyyppi hävii samankin. Ui. Die! Joo, toki. Ladies first. Tapaan koko Hitsin kaupungin poliisivoimat tässä samalla kun mä oon jumissa. Search everywhere. Tuu nyt kurkkimaan tänne. Find him. Mä en pidä tästä situationista kyllä yhtään. Search everywhere. Find him. Onks paljonko näitä tyyppejä on? Mulla on jotenkin sinne fiilis tiedä, kun niitä loputtomasti. No en mä usko. Fuck. Mä en oikein luota tähän mun. Tähän. Mikä tää on? Mitä mä tuolla rotalla on? Toivottavasti ne luovutti. Jos ei, niin mä käytän. Aya, be gone. Aya, Hydra! Hydra. Back here would be a great hiding spot. Ah. Mä ummarran. Kanakka Tholo.
I see your eyes at the window, hiding in the blackness. Ei kukaan tule enää kattoo. The door's bolted shut. Not do as you ask. Never. I consort with the abominations. Tapoinko mä nyt sen poliisi, joka aina tulee avaamaan ton ove? No voi harmi. Stop bothering me, Jack! What's it? What torments me now? A pistol and a shotgun, at last. This is getting better than I expected. All the desk drawers are locked. All the desk doors. This cabinet looks light enough to push. It's locked. They're gonna find you, Jack. The order shows no mercy. It's locked. It's locked. I feel the call inside me. It draws me to the dark ocean. It's locked. I dream of Dagon. This doll. The Hydra. It must be Ramona's. Messing with the alarm would be too risky. Agreed. Anybody here? Great. I don't trust this place. The sink has been blocked up, leaving it full of scummy water. Yummy. I'm not touching it. The bath is encrusted with filth, and there appears to be shreds of skin. The fire is barely enough to keep out the freezing cold winds. There's nothing of interest in the wardrobe. Let's hope so. Good. It won't open. Eli mitä mun pitäisi tehdä sitten?
Toi tyyppi on hyvässä kunnossa. Mitä rattia? Look, Henry. The rats are dead. There are no rats on the walls. Söi se. Jesus, no! Stop it, you crazy bastard! It's locked. It's locked. Huh? It's locked. It's locked. Brian, where do they keep the keys? Why should I trust you? What? In case you hadn't noticed it, fella, you're in a bit of a jam here. It could be a trap. Are you crazy? Stop bothering me. It's locked. Tää menee hyvin. I already cleaned out the gun cabinet. I already cleaned out the wall. All kinds of miscellaneous notices. A police whistle. Could prove useful. Joo, kuule. Maybe later. A rap sheet for Brian Burnham. No charge has been listed. What is he really doing in Innsmouth, Jack? Why should I trust you? Koska mä haluun avaimet. According to this, there have been many arrests lately, but no charges listed. Koska mä puhalta pilli. The search. You'll not get there. Nig. Okei. Mä oon tappanut joka ikisen tyypin täältä. Paitsi siis tämän. Stop bothering me. Ja mulla oli harmint aavistustakaan, mihin se voisi olla. All the desk drawers are locked. Nimenomaan. I don't think I should use that right now. Kun se tän alla sit on jossain. Ei. I don't think I should use that right now. Not the safest choice of a getaway vehicle. Example. Siellä on tyyppi. Kieltämättä siellä on tyyppi. Sitten tulee vähän aulikkoa. Saattaisin ylättää se pistoon. Ehkä mä käyn tallentamaan sen siihen. Ihan vaan siltä varalta, joka menee pieleen. Mm.
mun tuurilla siihen ei paljon ole.